äsken mies on runoilija Mats Söderlund täällä, ainoa runoilija, mutta onhan meillä Tomi Kontio myös paikalla ja mulla on kirjasi tässä edessäni. Saattaa olla. Ja ehkä lähdemme liikkeelle tästä kirjan nimestä hieman monin merkityksellinen, ainakin minun korvissani. Luulen, että se pilkku siinä välissä niin kuin juuri aiheuttaa sen monimerkityksisyyden siihen itse kirjan nimeen, koska kyseessä on hyvin synkkä kirja ja saattaminen ennen tätä pilkkua viittaa siihen, että saatetaan jotain. Ja tässä tapauksessa niin kirjaa kirjoitin hieman siskoni kuoleman jälkeen, jolloin tämä viimeinen saattaminen oli siinä läsnä. Ja olla verbi tietysti viittaa myös sitten tietysti siihen, että onko edelleen olemassa jossain muualla, muuta kuin muistoissa ja niin edespäin. Siinä on niin paljon erilaisia merkityksiä, että tässä yhteydessä en kaikkea ehkä pysty avaamaan. No katsotaan, minne keskustelu vie, mutta ainakin minulle tämä saattaa verbi toi mieleen surutyön, saatan sinut lepoon jotenkin. Joo, ja saatoin lepoon, mutta traagista tässä oli se, että sillä hetkellä kun siskoni kuoli, niin minä olin Intiassa. Ja sekin näkyy itse tässä kirjassa, ja se oli varmaan se suurin ponni, niin miksi minä halusin kirjoittaa tämän kirjan, koska mä en ollut oikeastaan saattamassa siskoani sitten tuon puoleiseen tai minne sitten mennäänkään, että semmoinen jonkunlainen syyllisyyden taakka oli siellä takana. Olin kyllä kysynyt siskolta ennen matkaan lähtöä, että ethän sä nyt kuole sillä aikaa, kun olen Intiassa, ja hän sanoi, että lähde ihmeessä Intiaan. Niinhän siinä sitten kävi, että siellä kun mä olin Kotsissa, niin sain viestin sinne, että sisko on kuolemassa. Niin, tässä kirjassa ollaan isojen aiheiden äärellä, mutta mä kirjoitan tähän hieman viipyllen ikään kuin sivusta katsojana. Joo, no mä olin sivusta katsoja, mä olin porukan kanssa siellä ja mä en oikeastaan halunnut siellä puhua, koska mä olin ystävien kanssa tai reporterituttavien puolituttujen kanssa ja asia oli niin iso, että en siellä sitten halunnut asiasta keskustella ja sen takia tämä kirja niin kuin halusi syntyä, että mä voisin sitten antaa tällaisen niin kuin oman panokseni tähän siskoni saattamiseen tuon puoleiseen. Nämä on tällaisia vähän kristillisiä termejä, joita pitää ehkä pikkasen varoa, mutta joka tapauksessa näin tämä kirja syntyy. Mut miten niin kun näitä isoja tunteita tai näiden isojen äärellä, niin kun, et voiko niin kun sanoilla tavallaan hillitä tätä tunteen poltetta tai niin kun, mitenkä se niin kun käytännössä lähti se kirjoitusprosessi liikkeelle? No se lähti liikkeelle siitä, mistä mä puhuin, eli siskon kuolemasta, mutta sen jälkeen kun alkaa kirjoittaa kirjaa, niin tämmöiset asiat siirtyy sivuun. Eli en halunnut kirjoittaa mitään terapiakirjaa itselleni kuitenkaan, vaan sen kautta sitten aloin avaamaan ylipäänsä tällaista ihmisen eksistentiaalista todellisuutta ja sitä, mitä on niin kuin menettäminen. Nyt tässä meidän yhteiskunnassamme tuntuu, että kuolema on jollakin tavalla siirretty syrjään, koska me elämme niin paljon, kun aika harva tajuaakaan sitä, varsinkin nuoremmat ihmiset, sitä, että tämä elämä päättyy jossain vaiheessa. Ja se tuntuu, kun katsoo, tässä puhuttiin äsken sosiaalisesta mediasta ja muusta, niin tuntuu, että niin kuin ihmiset toisivat ikuisia. Ja se helposti siirretään sivuun. Teini-ikäinen hän ei koskaan oikeastaan ajattele kuolemaa muuta kuin silloin, kun hänestä tulee jonkunlainen goot.
kohti, jolloin kuolemasta tulee tällainen yksi osa sitä maailmankuvaa. Mutta sekin on vaan se rakennettu kehys. Mutta silloin kun se kuolema todella niin kun on läsnä, niin nämä on asioita, joita hyvin vähän nykyään pohditaan. Niitä ehkä pohdittiin enemmän silloin, kun oli helvetin pelkoa keskiajalla ja oli tällaisia uhkakuvia, mutta nykyihminen aika vähän oikeastaan uskaltaa ajatella kuolemaa. Tai jopa surua. Että nämä on tunteita, joita yritetään kieltää, jotka yritetään asettaa sivuun ja kuitenkin ne siellä taustalla on. Mä oon kyllä ollut synkkä ihminen jo lapsesta saakka ja miettinyt, että miten, joskus mä muistan, kun mä ajattelin, että kun tulee vuosi 2000, mä oon 34-vuotias, eläköhän mä vielä silloin ja siis tällaisia. Ja sit mulla on ollut semmoinen niin kuin yletön empatia ja tämmöinen tunne, että mä tunsin hirveän paljon tuskaa siitä, kun mä luin kuolemaan liittyviä ajatuksia, että siinä mielessä tämä aihe ei ollut vieras ennen niin kuin tätä tragediaa, joka tämän kirjan synnytti. Mut mun mielestä tässä kirjassa on sekä lohtua, mutta sitten sellaista niin kuin raastavaa surua, että kun sen niin kuin tunteen vihdoin pukee sanoiksi, niin sitten se rakas henkilö siirtyy niin kuin vielä kauemmas. Mä en tiedä, siirtyykö se kauemmaksi. Musta tuntuu, että se siirtyy lähemmäksi. Ja tämmöinen vähän kulunut ajatus onkin se, että ihmiset jatkaa elämää toistensa niin kuin muistoissa. Ja ei se häviä minnekään. Se on niin kuin yksi osa sitä persoonaa, mikä minä olen nytten. Ja mä en olisi tällainen ihminen. Mä en olisi kirjoittanut tämän tyyppistä kirjaa ilman tätä tapausta. Ja edelleenkin ajattelen, voisi sanoa lähes päivittäin, syyllisyyttä tuntien, surua tuntien, näitä asioita, sanomattomia sanoja, kesken jäänyttä surutyötä, tai siis sanotaan sillä tavalla, että syyllisyyshän syntyy siitä, että miksi minä en ollut siellä saattamassa häntä pois. No. Mutta jälkikäteen voi ainakin kirjoittaa runokokoelman tavallaan siitä omasta surutyöstä, mutta ehkä myös sitä siskoa kunnioittain tällä niin kuin, kyseisellä kirjalla. Joo, eikä se, ei se ole pelkästään siskon kuolemakirja. Se on paljon muuta. Siinä on kirjoituksia rakkaudesta ja rakkauden voimasta ja sisko ei suinkaan ole läsnä kaikissa kirjoissa. Se oli varmaan tällainen primus moottori, joka ajoi sitten kirjoittamaan tämän kirjan. Mutta kuitenkin minusta on mukava sanoa näin, että se on niin kuin, olisin voinut jopa omistaa sen siskolle. Mulla on tässä kirja edessäni, ehkä kumminkin yleisö haluaa tästä jotain kuulla, ainakin minä haluaisin, voisitko lukea? Joo, voinhan mä lukea. Et tarvitse lukea siitä, mihin sen kirjamminkin olen laittanut, saat kyllä valita itse. Helpompi, että en ala selaamaan 80 sivusta kirjaa, mutta mä voisin lukea tästä nyt tämän, minkä sä olet tähän merkinnyt. Joo. Hänen huulensa pehmeät, aaltoisat, lämpimät, pehmeät, kosteat, ja sormi hänen huulillaan, kuin ilmakuplan sisällä keinuva hyönteinen, lumpeenlehden liike, hänen huulensa, rintansa ja rintojen nipukat, jotka kohoavat kuin myyrät kummoistaan, pakarat kuin liukkaat ja kuumat kivet, lantio, häpy, pehmeä iho kainalon alla, Jeesusreisien lämpöä uhoava kehotus, tulkaa minun tyköni. Hänen menetyksensä arpi keskellä hänen vatsaansa, hänen poskensa sänki ja karvainen rintansa, jonka pöheikössä kulkevat paniikkihäiriöiset olennot, ja ne, jotka vuolevat kiehisiä hänen kylkiluistaan, sytyttävät nuotion, keittävät kahvin nokisessa pannussa, hänen huulensa, hänen rintansa, hänen kosteutta tuikkiva aukkonsa, ja suureksi sanaksi paisuva kalunsa, hänen silmänsä ja katseensa, niin hauraaksi kulunut, niin yksinäinen kuin polku, jonka lumi peittää.
kuin polku, jonka lehdet peittävät, kuin tie, jonka askelet peittävät, kuin huuto, jonka metsä kätkee, kaupunki salaa, kuin ihminen, jonka elämä sulkee arkkuunsa. Ja illan pimetessä katse ei koske häneen, ja maailma menee ohi, ja ihmiset ja linnut koskettamatta koskevat. Mutta vielä hän lumoutuisi rakkaudesta, niin kuin sanoista lumoudutaan, jotka tekevät hänestä hänen, hieman kuollutta kuolleemman. Tämän tekstin jälkeen tietysti täytyy selittää se, että tässä ei ole kyse. Tämä on rakkausruno, joka ei liity siskoon. jos te tässä niin kuin ihmettelitte, että puhun siskoni rintojen nipukoista, niin tämä ei pidä paikkaansa, koska hän runokirjaa kirjoitetaan tuolla tavalla, että se ei ollut siskolleni omistettu runo, mutta sen tunteen synnyttämä runo, joka liittyy siskon kuolemaan. Mulle sanat siinä runon loppupuolella sanoista, jotka tekevät hänestä hieman kuollutta kuolleemman, että ikään kuin kirjoittamalla surusta, niin surusta pääsee tavallaan eroon tai se tunne helpottuu, mutta jotenkin myös se niin kuin surun kohde etääntyy. Ei se etäänny, ja tämä oli rakkausruno, joka enemmänkin kertoi niin kuin tällaisesta normaalista menettämisestä, sitä, että tämä kirja on kirja menetyksistä erilaisista, ja en mä usko, että jokainen, joka on kokenut läheisen menetyksen, niin millään tavalla koskaan millään taikatempulla, kirjoittamalla, sanojen magialla, kielikuvilla, metaforilla pystyy pääsemään eroon siitä surusta, joka asuu siellä sisimmässä. Ja en ole minäkään edelleen päässyt siitä yli. Niin, mutta jotenkin vaan on silti jaksettava. Jotenkin on jaksettava 5 lapsen isänä, 2 koiran omistajana. Niin on paljon tukijoukkoja, jotka auttaa siihen, ja meillä on hyvin lämpimiäkin muistoja, hyvin paljon lämpimiä muistoja, jotka sitten pitävät siskoa siinä tavallaan lähellä. Ja eihän tämä kirja niin kuin umpisekkä ole, että kyllähän siellä niin kuin sellaisia mun mielestä mahdollisuuksia, polkuja pilkahtaa. Joo, toki. Täytyy muistaa, että kuolema koskettaa meitä kaikkia, me joudumme kaikki sen kokemaan, ja ei, jos tapahtuisi niin, että elämä ei jatkuisi meillä sen jälkeen, niin me olisimme kaikki hyvin, hyvin synkkiä ja toimintakyvyttömiä ihmisiä, että totta kai iloa. Tämä äskeinen teksti oli siinä mielessä mielenkiintoinen valinta, koska tässä mä leikin. On kiva sanoa sana leikki tällaisessa surullisessa asiassa. Tässä mä leikin esimerkiksi niin kuin sukupuolen rooleilla. Eli tämä tekstin rakastettu, tämän kertojen rakastettu, niin hänen sukupuolensa jää oikeastaan hämärän varaan. Puhutaan miehisistä ominaisuuksista, ja voidaan jopa ajatella, että puhuuko siinä kirjan kirjoittaja mies oletettu kuitenkin itsestään. Ja siinä on semmoinen sävy, jota mä oikeastaan halusin kuvata sillä, varmaankin halusin kirjoitushetkellä kuvata sitä, että sukupuolesta riippumatta, niin suru on meille yhteinen tekijä. Ja leikki hyvä lääke. Ja leikki hyvä lääke, kyllä. Kiitos Tomi Kontio tästä puhuttelevasta kirjasta. Kiitos. Joo, kiitoksia.